Tervetuloa puheenjohtaja podcastiin ja tänään jatketaan Israelin ja Palestiinan välisen konfliktin analysointia ja ehkä enemmän myös semmoisella kulmalla, että miten Suomi näkee tämän tilanteen ja sitten kehitysyhteistyö sekä asekaapan näkökulmaa. Mä tänne vieraksi kokoomuksen kansanedustaja Atte Kaleva, tervetuloa. Kiitos. Ja Aikat Finlandin puheenjohtaja Syksy Räsänen, tervetuloa. Kiitos. Joo, toi Aikat Finland ei välttämättä ole kaikille tuttu, niin voisi aloittaa ehkä avata, että mikä se on ja miten te suhtaudutte tähän tilanteeseen. Joo, tosiaan tota, Finland, got, eli Israeli Committee Against House Demolitions, israelilainen komitea talojen tuhoamista vastaan, on tämmöinen israelilaisten 97 perustama järjestö. Ja aina kun mä joudun mikä se on, mutta toivon, että olisi valinnut helpomman lyhenteen. Töta, ja silloin haaroja eri maissa, mä oon tämän Suomen haaran puheenjohtaja. aikat vastustaa Israelin kolonialismia, apartheid-järjestelmää, miehitystä ja työskentelee sen eteen että tämä rotuerottelujärjestelmä saadaan korvattua demokratioilla, missä kaikilla on yhtäläiset oikeudet. Onko teidän järjestöllä ollut selvä kanta näihin Hamasin suorittamiin terrori-iskuihin? Joo. Tota, ää, aikat tuomitsee kaikki hyökkäykset siviilejä kohtaan, tekipä ne niin kuka tahansa ja olipa kohteena kuka tahansa. Eli ilmeisesti lyhyesti sanottuna on, eikö totta? Kyllä. Joo, no niinhän, se, niinhän se, se, tarkoittaa. Tuomitsee Hamasin terrori-iskut tai terrorihyökkäyksiä Israelia vastaan, eikö niin? Ja tuomitseminen hyökkäykset siviiliä kohtaan, kuten Amnesty International, me ei myöskään käytetä tätä sanaa terrorismi, koska terrorismi ei ole niin analyysiväline, joka lisää ymmärtämistä, vaan se on, nykyään valitettavasti tullut propagandatermi, joka hämärtää ymmärtämistä. Että terrorismi voi helposti määritellä, esimerkiksi sanomalla, että se on väkivaltaa tai väkivallan uhkaa, joka kohdistuu siviileihin, jolla pyritään poliittisiin päämääriin. Ja tässä mielessä ilman muuta Hamasin hyökkäys Israeliin oli terrorismia. Ja voi sanoa, että Hamas, joka käyttää tämmöisiä menetelmiä, on terroristijärjestö. Ja samalla tavalla voisit sanoa, että Israelin armeija on terroristijärjestö, Israelin hallitus on terroristijärjestö, likud sitä johtaa on terroristijärjestö, Israelin valtio on terroristivaltio. Mutta jos uutiseen kirjoitetaan, kuten kirjoitetaan terroristijärjestö Hamas, niin samalla perustelmassa kirjoitetaan terroristivaltio Israel. Mun mielestä kumpikaan näistä termeistä ei lisää meidän ymmärrystä. Mä en ole nähnyt, että Israelin valtio, taikka Israelin valtiolliset asevoimat, taikka erilaiset juutalaisten, niin kuin edes nämä, nämä joukot, olisi mitenkään niin kuin nimenomaan terroristisessa tarkoituksessa kohdistanut väkivaltaa silmittömästi siviileitä kohtaan. Ehkä nämä uudet, mitä sieltä on tullut, ne on varmaan tämmöistä... Jos on tää collateral damage, jotka sinänsä on valitettavia, mutta jos ajattelee sitä, että, että esimerkiksi Israel soittaa näille, että, että nyt iskemme tähän alueeseen tai tekee tämmöisen niin kutsutuna tämmöinen niin kuin knock on the door, eli, eli ensin ammutaan pieni ohjus siihen katolle, joka kertoo näille asukkaille, että nyt tähän ajoitetaan, sieltä pitää poistua ja sitten se isommalla pommilla ammutaan. Eli tavallaan niin kuin toisin kuin Hamas tässä terroristisessa hyökkäyksessä, niin, niin, Israel pyrkii välttämään näitä siviiliuhreja. Tota, tota, ensinnäkin, jos sanotaan näistä varoituksista, niitä ei aina tehdä. Ja kuten ihmisoikeusjärjestöt on todennut, niin se ei millään tavalla ää, oikeuta näitä hyökkäyksiä. On aivan selvää, että jos Venäjä nyt soittaa jonkun se Ukrainassa ja sanoo, että, että viime minuutin kuluttua pommitamme tämän maan tasolle, niin ei se mitenkään oikeuta sitä, että Venäjä iskeitä asurakennuksen maan tasolle. Toiseksi se, että hyökätään tarkoituksella siviilejä kohtaan, on todettu monta kertaa. Esimerkiksi vuoden 2008-2009 isossa hyökkäyksessä Gaasaan, jossa Israel tappoi 1400 ihmistä, yli tuhat niistä siviilejä. Palestinaista hyökkäyksissä kuoli yhdeksän israelilaista, jossa kolme siviilejä. Niin YK on ihmisoikeusvaltuutettu Navi Pillau totesi, että tässä hyökkäyksessä tarkoituksellisesti kohdistettiin hyökkäyksiä siviilikohteisiin, ja tota, tuhottiin elämän edellytyksiä. Tästä nykyisestä hyökkäyksestä mietittyjen Palestinalainsaloiden yk on erikoisraportoija Francisca Albanis on todennut, että Israel on hyökännyt tarkoituksella siviilikohteisiin. Seitsemän YK erikoisra, erikoisraportoijaa meni jopa niin pitkälle erittäin poikkeuksellinen lausunto, että he viime vuonna ää, viime viikolla anteeksi varoittivat siitä. Että on olemassa suorastaan kansanmurhan riski. Jos Israel on siis ö, viime päivinä tappanut satoja ihmisiä joka päivä, 60, ö, 66 prosenttia kuolleista on naisia ja lapsia, siviiliprosentti on siis vielä enemmän. Jos me verrataan vaikka Ukrainan sotaa, missä Venäjä on siis häikäilemättömästi tappanut ihmisiä mukaan lukien siviilejä, niin Ukrainan sodassa ensimmäisen puolentoista vuoden aikana kuoli 500 lasta. Kaumattava luku. Israel on kahden edellisen päivän aikana tappanut yli 550 lasta. Mitä tulee tähän tarkoituksellisuuteen? Jos hetkiseksi... Tota, antit... mä, mä, mä halusin vielä, koska mä haluan kommentoida... Ja kanova, no, aloitetaan keskustelu sen jälkeen, kun tota, kommentoinut. Niin kommentoinut. Niin, mitä tulee tähän tarkoituksellisuuteen? Ää, mä haluaisin siterata Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu. A. Sanon Gaasan asukkaille. Paetkaa sieltä nyt, koska me toimimme kaikkialla ja kaikilla voimallamme. Gaasa on pahuuden kaupunki. Me muutamme kaikki paikat, missä Hamas, missä Hamas on ja piileskelee romuksi. Käytännössä näitä hyökkäyksiä on tehty muun mm. muassa sairaaloihin, kouluihin, asuinrakennuksiin. Israelin puolustusministeri Jov Galla, näitä sitaatteja on paljon, mä sanon ainoastaan tämä vielä. Olen määrännyt Gaasan täydellisen saaron. Ei ole sähköä, ei ruokaa, ei polttoainetta, kaikki suljetaan. Me tappelemme ihmiseläimiä vastaan ja toimimme vastaavasti. Hän jatkoi. Kaasa ei koskaan tule olemaan sama. Me likvidoimme kaiken. Eli vielä ehkä tiivistämä kysymys tuosta, niin oletko siis sitä mieltä, että nämä Israelin toimet, mitä he on alkanut nyt toteuttaa näiden iskujen jälkeen, ei ole mitenkään oikeutettuja tai oikea mittaisia? Tota, on selvää, että kaikki hyökkäykset, siviilejä kohtaan sekä kaikki kohdistamattomat hyökkäykset ja suhteettomat hyökkäykset rikkoo kansainvälistä oikeutta ja se, että Israelin hyökkäykset tekee näin, sen on todennut Amnesty International, sen on todennut muun mm. muassa nämä YK on riippumattomat erikoisraportoijat, jotka aiemmin mainitsin. No nyt on varmaan minun vuoroni. <coughs> Kiitoksia. Totta kai Amnesty on, on todennut, ja mä olen lukenut paljonkin Israelia tuomitsevia julkilausumia Amnestiltä, Ukrainaa tuomitsevia julkilausumia, Jostain syystä mä en kuitenkaan ole kovin paljon lukenut niitä, joissa tuomittaisiin Venäjän sotarikokset, Venäjän rikokset ihmisyyttä vastaan Ukrainassa. Tai tätä Hamasin erittäin brutaalia ja järkyttävää, odotan nyt sinä vuodesta syksy hetken aikaa, tätä Hamasin erittäin järkyttävää terrori jonka he teki nimenomaan täysin sivullisia siviilejä vastaan. Ei, ei Hamas soittanut, että nyt me isketään tänne. Ei Venäjä soita, että nyt me isketään. Tänne. Ei he pyri välttämään siviiliuhreja, vaan he nimenomaan pyrkii kohdentamaan näitä väkivallan teot Lapsia poltettu elävältä, vauvoja on, on päitä katkottu. Tämä vauvojen niin, päiden katkominen muuten on propagandaa. Niin, joka, joka, joka toimittajat on itse nähnyt ja verifioinut. Ei se, en, en mä näe, että siinä ei enää olisi mitään, mitään niin uskottavaa keinoa. Ihan samalla tavalla kuin tämä Gaasan sairaala-isku, niin tuntuu, että, että, tietyt piirit niin oikein iloitsi siitä, että jes, nyt Israel on tehnyt jonkun, joka voidaan katsoo olevan sotarikos. Tota, anteeksi, ja mutta sitte, näitä Israelin sotarikoksia sitte, on dokumentoitu niin, vuosikymmenten. Niin, saako niin, minä, jo, saako jo, jo, minä nyt vuodostani niin hetken aikaa puhua? Minun täytyy lisäksi vai, sanoa, vai koska sä haluaisit tuoda Venäjän Venäjää tähän. Niin, et, jos, et, jos, et, jos, amnesti, ja, ja sinä, amnesti, sinä puhuit äsken useita, mutta amnesti on, useita on, on, minuutteja. Otetaanko me... Tämä on tämmöinen faktavirhe, minkä sä sanoit. Keskustellaanko me vai Amnesti ei ole muka tuominnut näitä Venäjän useita sotarikoksia. Amnesti on ottanut kymmenen... Niillä on asiasta kymmeniä raportteja. Amnestio on myös toistuvasti tuomennut palestinalaisten aseellisen järjestöjen ihmisoikeusloukkaukset mukaan, lukien Hamasin tässä. Kyllä mitä tulee, koristamiseen. Israelin hallituksen ministeri Mei Golan totesi itse, tämä ei ole sota Hamasia vastaan, tämä on, Isra, tämä on Gaasaa vastaan. No mennään tähän Hamasin seuraavaksi. Hamasin peruskirjassahan nimenomaan sanotaan, että Israelin valtiolla ei ole oikeutta olemassaoloon. Eli Israelin valtio pitää tuhota. Juutalaiset pitää tuhota Palestinan alueelta. Nyt kun meillä on Suomessa, on tämä, meilläkin on ollut siis, ei ainoastaan tällä hallituksella, vaan aikaisemmillakin on ollut tämä kahden valtiomalli, mitä Suomi on ajanut. Että pitäisi neuvottelu teitse saavuttaa jonkunnäköinen sopimus kahdesta valtiosta. Niin mun kysymys on se, että, että mistä tässä Israelin pitäisi neuvotella Hamasin kanssa? Jos Hamas sanoo, että meidän peruskirjassa on se, että teidän oikeus olemassaoloa kiistetään, teillä ei ole oikeutta olla olemassa, niin, mistä tähän, niin kuin, mitä, minkälaiseen neuvottelutulokseen sitten kuvitellaan, että tässä voitaisiin tulla? Tähän on kaksi asiaa. Jos ajatellaan, katsotaan ensin tätä Hamasia, niin Hamashan on uusinut peruskirjansa. Heidän, u, heidän uudessa peruskirjassa on selvinnyt, että osoitetaan, mikä on Hamasin virallinen linja. Niin se on se, että ää, he eivät ole juutalaisia vastaan, vaan he ovat tätä... Ää, Israelin sionistista politiikkaa vastaan. Miksi se tappoi nimenomaan juutalaisia? Tota Rauhanaktivisteja siellä, siellä reiveissä. Tota, Ei he ollut mitään Israelin sotilaita. Tota, tota, suurin osa näistä tapetuista oli siviilejä. Se on totta Tän. Ja nimenomaan rauhanaktivistia, siis sitä porukkaa Israelin sisällä, jotka on pyrkinyt tähän kahden tota, valtion tota, pyrkinyt ymmärtämään näitä palestinalaisten näkökantoja, niin heidät tapettiin ensimmäisenä. Tota, tämä nyt ei suuntautunut mitenkään eritystä, rohan on suuntautu ko tää, tää, ja rauhanaktivisteihin. Tämä su, su, suuntautui kohdantamattomasti kaikkiin siviileihin ja sotilaisiin. Mutta ensimmäinen mit, kohde oli tämä rauhanaktivistien mitä siellä alueella oli? Jos puhutaan, ja Hamas on, kun Hamas voitti palestiinalaishallinnon vaalit vuonna 2006, niin Hamas sanoi, että se on valmis hyväksymään tämän kahden valtion ratkaisun. Se oli siis vähän samanlainen muutos, mikä tapahtui Irassa, äh, Irlannissa. Irallahan oli aikoinaan tämmöinen, että missään tapauksessa Tota, heivot he voi hyväksyä sitä, että pohjois ja erilleen jatketaan aseellista taistelua. Lopulta he sitten muuttivat ja sanomat, että hyvän valmis neuvottelemaan, että yhä heidän niin diplomaattinen tavoitteensa Mut silti... on, sitten tämä, on sitten tämä yhtenäinen Irlanti ja Hamasin linja on sitten ollut sama, että he ovat valmis hyväksymään kahden valtion ratkaisun, he ovat valmis, neuvottelemaan, ää, mutta sitten lopullisesti joka tapauksessa mutta siltikin Hamas tuomitsi PLOn ja Fatahin siitä, että he hyväksyvät Israelin valtion olemassaolon. Heillä ja oli tota, isoja ja, riitoja ja, siellä Gaasassa, ja, että Fatahin edustajia heitettiin tota, kerrostelun ikkunasta. Hamasin edustajat heitti, koska he olivat liian maltillisia Hamasin tota, mielestä. Tota, tota, kysymys ei ollut, tota, äh, jos viittaat nyt tähän 2006 näihin sisäisiin taisteluihin Fatahin ja Hamasin välillä. Miten niitä seuranneisiin tapahtumiin, kyllä. Tota, äh, niin mun mielestä on tärkeämpää ymmärtää se, kokonaiskuva, mistä tässä on kysymys, koska tämä ei ole alkanut Hamasista eikä alkanut 2006 eikä aiemminkaan. Ja se kokonaiskuva, mikä tässä on se, on vaikka, yksity, vaikka tässä on monia, niin kun katsoo mitä tahansa tilannetta, niin yksityiskohdissaan se on monimutkainen. Niin lopulta se perusasetelma tässä on yksinkertainen, joka on se, että eurooppalaisen antisemitismin takia osa juutalaisista perusti tämmöisen juutalaisen kansallisvaltion ideologian sionismin, joka oli myös kolonialistinen ideologia, ja Euroopan juutalaiset meni Palestiinaan. Tarkoituksena on syrjäyttää tämä Palestiinan väestö. Ää, kysymys on asutuskolonialismista samanlaista, mitä eurooppalaiset harjoitti Etelä-Afrikassa, Pohjois-Amerikassa, Australiassa. Ja vuonna 1948 tän seura sitten sionistiliike etnisesti puhdisti pal tota Palestiinaa. Niin silloinhan et ei puhuttu vaan palestinan arabeista et et Etnisesti puhdistettiin, Palestinan kansallisen oli muodostunut jo 20 luvulla tota, Etnisesti puhdisti yli 700 000 ihmistä kodeistaan. Oliko montako tuntia kesti Israelin valtion perustamisen jälkeen, että nämä palestinalaiset arabit hyökkäsivät ja yritti ajaa israeliset mereen? Anteeksi, nämä etniset puhdistukset olivat alkaneet jo ennen tätä Israelin valtion perustamista, ennen kuin Israelin valtio julistettiin perustetuksi. Tota, 15. päivä toukokuuta. No, juutalaisten uudistukset on alkanut jo niin, tuhansia vuosia nii, sitten nii, ja niitä on nii, tehty jo Euroopassa. Oli 200, 100. niin, tämä sionistiliike oli etnisesti puhdistanut yli 200 Siis ei niitä juutalaiset etnisesti puhdistaisivat, vaan heidät on yritetty etnisesti puhdistaa. täytyy yli muistaa, jos puhutaan historiasta, niin täytyy muistaa kyllä todella se historia. Tota, äh, niin tämä sionistiliike siis etnisesti puhdisti jo ennen tätä, kun arabivaltiot liittyi sotaan yli 300 000 palestinaista. Tämän jälkeen Israelin valtio asetti ne palestinalaiset, jotka olivat Israelin valtion alueelle sotilashallinnon alaiseksi, Perusteli, perusti, apartheid-järjestelmän, rotoerottelijärjestelmän, joka asettaa ihmiset eri asemaan riippuen siitä, mihin rodulliseen ryhmään ne kuuluu. Vuonna 1967 Israel hyökkäsi ja vallotti loput Palestiinasta ja asetti sen sotilasmiehityksen Ja Sen, alla. sen jälkeen, kun Israelin eli, eli oli hyökätty eli, ensin. Eli, eli vähän niin kuin, ää, ei, nyt, nyt täytyy is, syksy pitää Israel sentään kunnossa ei, tässä keskustelussa. Is, Israel, tämä ihan Israel, alo Israel aloitti sodan hyökkäämällä Egyptiin. Sen jälkeen Jordania ja Syyria liittyi sotaan, koska niillä oli puolustussopimus Egyptin kanssa. Tämä, tämä, tämä asia on täysin kiistettä. Jokainen tämän podcastin kuuntelija voi tarkistaa okay, näitä. Onko se kuuden päivän Kyllä, vuoden 67 sodasta. Ja tämän jälkeen se tilanne on ollut pikkasen vastaavallaan niin kuin Etelä-Afrikassa tietysti yksityiskohdilta erilainen. Siinä on taustalla eurooppalainen kolonialismi, sitten apartheid-järjestelmä ja sotilasmiehitys, että Etelä-Afrikka miehitti Namibiaa. Montako kertaa syksyllä, kun sä tunnet historiaa, niin, niin, arabivaltiot on yhdessä hyökänneet Israelin kimppuun yllätyksellä pyrkien tuhoamaan israelaisen juutalaisvaltion? Tuota, ää, arabivaltiot, se arabi, arabi eivät ei ole kertaakaan, ei ole kertaakaan aloittaneet sotaa Israelin tuhoamiseksi. Tämä on uskomaton väite. Vuonna 1948 sota oli se, vuonna, ne, äh, vuonna, vuoden 1947 lopussa 1948 alussa Palestinassa alkoi sisällissota, ää, joka jatkuu noin viisi kuukautta ennen kuin arabivaltiot liittyi sotaan. Vuonna 1967 Israel hyökkäsi arabivaltioiden kimppuun. Vuonna 1973 Egypti ja Syyria hyökkäs omille alueilleen, joita Israel miehitti, tarkoituksena on saada nämä alueet takaisin. Tämä on kuten kyllä hi hämmästyttävää historian hi vääristelyä nyt. Kuten historian kirjoitus erittäin hyvin tuntee. Nyt minä sanon jälleen, podcastin katsojat ja kuulijat, jälleen, kuka tarkastakaa kuka, se. Olen samaa mieltä syksyn kanssa. Tarkastakaa historiankirjoitukset. voi tarkastaa nämä yksi. Tota, Mä kehotan teitä, tämän, katsokaa ne, tämän, tarkastakaa nämä ne. vuoden 67 äh, ja 73 tapahtumat, jotka on erittäin hyvin dokumentoitu. Älkää uskoko minun sanan, älkää siis, vastaakaan hänen vaan katsokaa yksi, itse. yksi selvennys, niin näetkö se siis syksyä, että ne 67 rajat on ne ainoat oikeutetut? Ja siis kun vetot tuohon, että... Niin vai onko Israel vaan oikeutta olla olemassa että ollenkaan? Just toi, että hyökkäisit omille, omille alueille, mitä Israel vaan miehitti. Hmm. Niin onko siis sun käsitys, tai onko se sun mielestä oikeutetut rajat vaan ne 67 rajat? Tota, kansainvälinen yhteisö yleisesti mukaan lukien YK, EU ja Suomi tunnustaa Israelin niillä rajoilla, jotka oli ennen tätä vuoden 67 sotaa. Mm. Eli ä, ei tunnusta Israelin suvereniteettia Itä-Jerusalemissa, Länsirannalla, ä, Gaasassa tai Golanin kukkuloilla, jota Israel myös yhä miehittää. Tota, ä, mitä tulee oikeudenmukaisuuteen, niin mun mielestä – jos kuunnellaan sitä, mitä palestinalaisten kansalaisyhteisö sanoo, ja jos katsotaan sitä, mitä kansainvälinen oikeus sanoo, ja nämä on erittäin hyvin linjassa keskenään, niin mun mielestä se oleellinen kysymys ei ole siinä, että lähteä siitä, mikä on poliittinen ratkaisu, että missä, missä, rajat menee, vaan se, että miten ihmisten oikeudet saadaan toteutettua. Ja palestinalaisten kansalaisyhteisö on niin sanotussa BDS-kutsussa, boikottikutsussa, äh, linjannut sen, että mitä he haluavat. He haluavat, että Israel lopettaa miehityksen, äh, kohtelee Israelin palestinaisia kansalaisia tasa-arvoisesti ja sallii palestinaisten pakolaisten toteuttaa oikeuttaan palata koteihin niillä alueilla. Syksyn että montako juutalaista asuu länsirannalla tai Gaasan alueella? Länsirannalla asuu noin 600 000 israelin juutalaista. Joo, siirtokunnissa, joita valvotaan valtavat sotilasjoukot valvoo niitä, ettei näitä tapettaisi näitä siirtokuntalaisia. Paljonko Gaasassa asuu juutalaisia? Siellä on kaksi miljoonaa arabia, eikö totta Gaasan alueella. Montako juutalaista asuu Gaasassa? Gaasassa ei tällä hetkellä käsittääkseni asu lainkaan juutalaisia sen jälkeen. Kun Mistä itse... tämä johtuu? se johtuu siitä, että... Paljonko Israelissa asuu arabeja? Israelin asukkaista noin 20 prosenttia on palestiinalaisia. Niin. Lisäksi on huomattava, että Israelin juutalaisista suurin osa Mistä tämä johtuu? Israelin juutalaisista suurin osa arabeja. Tämä, mä sanon, tämä ta, ta, johtuu ta, siitä, että jos juutalainen menee Gaasaan, hänet tapetaan. Jos arabi tulee Israeliin, hän rupeaa käymään töissä ja hänen ei paranee. Tätä, anteeksi, mutta ei pidä paikkaansa. Esimerkiksi meidän no, järjestömme Aikadin johtaja Jeff Halper, joka on Israeli juutalainen, tätä, on, on käynyt Gaasassa. Niin, mutta asuuko tunnen, hän Gaasassa? Mä tunnen, mä tunnen muitakin. Tätä, ää, vi... Asuuko hän siis Gaasassa, teidän järjestön johtaja? Ei asu Gaasassa. Sinä niin. sanoit, että jos menee Gaasaan. Ei, jos, menee vaan, gaasaan, jos asuu Gaasassa. Ei jos ja Amira Hass, joka on israeli tota, asui, asui monia vuosia Gaasassa. Nyt hän, ei, nyt ei pääse sinne sen takia, että Israelin hallitus kieltää israelilaisilta journalisteilta pääsyn Gaasaan edes väliaikaisesti. Ja nämä henkilöt, jos ajatellaan, jotka sympatisoi palestinalaisten asiaa, yrittävät niin kuin tavallaan parantaa että palestinalaisten tilannetta, niin ne oli juuri niitä henkilöitä, joihin Hamas kohdisti tämän terrori-iskun ensimmäisenä siellä no, Ehkä Atte, olisi sulle yksi kysymys. Mä luulen, että jos tähän saisi vastauksen, tämä saattaisi viedä vähän tämä keskustelua eteenpäin. Tämä on sama, mitä mä kysyin tuolta, Dennis Mitzneriltä, joka on Suomen no, juutalainen toimittaja. Vaikea mennä eteenpäin, jos faktat on täysin niin kuin... Joo, me palataan vielä oleellisiin faktoihin. Mutta siis tämä, tämä kysymys, kun en halua sanoa laittaa suuhus, mutta ehkä niin kuin on aistivinen, että olet vähän Israel myönteisempi tietysti mielessä tässä, jos puhutaan nyt tämmöisellä populaareilla ää, käsittelee Israel myönteisempi, niin siis tämä Israelin politiikka, että ollaan perustettu näitä siirtokuntia tänne vyöhykealueelle, tänne länsirannan alueelle, niin mikä sun käsityksen mukaan on se Israelin motivaatio tässä ja miksi he tekevät tätä Noista motivaatio on varmaan parasta kysyä heiltä, mutta, mutta mä olen kyllä siinä mieltä, sitä mieltä, että mun mielestä näiden siirtokuntien perustaminen, ja sitten siellä on muutamia perheitä, muutamia satoja ihmisiä ehkä siinä siirtokunnassa, mm. ja sitä saattaa valvoa pataljonan verran sotilaita, siis 5-600 sotilasta, niin sehän on järjetöntä. Mä oon ihmetellyt sitä, että miten Israelin valtiolla on varaa ylläpitää tällaisia ja, ja niin kuin mielenkiintoja halukkuutta siihen. Ja täytyy muistaa se, että mä en itse koe, että mä olisin niinkään Israel-myönteinen tai kielteinen. Mä olen rauhan puolella ja, ja pyrin niin kuin tavallaan tuomitsemaan terrori-iskut terrorismin keinona. Tuomitsetko sä terrorismi Israelin terrorismin? No mä en ole nähnyt sitä, sitä tapahtumaa. Miten on mahdollista, että sä et ole nähnyt odotan sitä? Odotan nyt, paikka, et, sitä, kuuntele nyt. Et, et, et sä usko ihmisharjoitusjärjestöjä, niin otkoon ihmisharjoitusjärjestöjä raportoida. Odotan hetki, älä hetki. Annetaan ääni. Sä pääset ihan kohta tähän sääneen avaamaan sitä ääntä. Tai se on taitaa olla jo auki, mutta – mutta siis terrori on aina tuomittavaa, terrorismi. Mä en näe terrorismia semmoisena päämäärän, niin kuin joskus sanotaan, esimerkiksi vaikka, vaikka tämä George Bush nuorempi sanoi, että julistetaan sota-terrorismia vastaan. Sehän on aika hölmöä, koska terrorismihan on niin kuin taktiikka, keinovalikoimaa käytetään tiettyjen päämäärien saavuttamiseen. Harva terroristi on terroristi sen takia, että hän haluaa tehdä terroritekoja, vaan hänellä on joku päämäärä, mitä hän tekee. Ja näillä hamasinkin terroristeilla, niin se päämäärä on tietysti selvä, eli pyritään tuhoamaan juutalaiset, tuhoamaan juutalaisvaltio ja tätä mä en voi hyväksyä. Sitten se, että, että Israelia voi kyllä kritisoida, ei se ole automaattisesti antisemitismiä, että kritisoi Israelin politiikkaa. Minäkin olen kritisoinut. Muun muassa silloin, kun suomalainen YK tarkkailija, kolmen muun kansainvälisen tarkkailijan kanssa Israel tappoi heidät sinne Kiamin tukikohta, jossa he olivat täällä shelterissä Se ilmoitti monta kertaa radiolla, että älkää ampukotaan YK aluetta. Israel sanoi, että YK pitää vetäytyä täältä Etelä-Libanonista, että heitäkää enää heidän turvallisuutta. No näinhän ei yksipuolisesti voi mikään valtio sanoa, vaan YK on toiminta, niin kuin Freedom of Movement oli siellä alueella olemassa. Mutta, mutta, e, ja sitten jotain näitä Netanjahun poliittisia uudistuksia, mitä hän nyt viime syksynäkin, tai siis kuluvana syksynä on, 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 tai yritti tehdä, niin en mä niitä tue. Et, mutta et ei se, täytyy erottaa se, että kritisoi Israelin politiikkaa tai sitten, että kristisoi juutalaisia ja Israelin oikeutusta olemassaolon. Tämä on, tämä on tärkeä. Joo, koska ehkä enotehina. syy, miksi mä näen, että se Israelin motivaation ymmärtäminen voi olla tärkeää, koska jos taas ei näe sitä, ei, ei sitä näkemystä, että Israel olisi tämmöinen kolonialistinen toimija valtio, niin sitten on hy hyvä kysyä, että no mi mitä se sitten on tällä harjoittamallaan siirtokuntapolitiikalla, mm. ja jos siihen saa jonkinnäköisen vastauksen, se on hyvä kysymys. voi se, ehkä se on kyllä eteenpäin tässä. Arabivaltiot on, niin kuin mä sanoin, niin useita kertoja historiassa yhdessä, yllätyksellisesti hyökänneet Israelin kimppuun, pyrkineet tuhoamaan Israelin valtion, juutalaiset ajamaan kaikki uutiset. tämä from the river to the sea tarkoittaa sitä, että poistaa juutalaiset tältä välialueelta. anteeksi, the, the, tämä, on antisemitismi. Sä oot kohta syksy the, taas ei, mun, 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 on tähän pakko sanoa, koska tämä on, tota, tämä on niin, tämä on niin korkea mustamaalausta. tämä from sitä the, käytetään täysin antisemitistisesti. Se on täysin ihan selvä from the river to the sea, Palestine will be free viittaa siihen, että tällä hetkellä Israel hallitsee koko palestina aluetta Jordanjoelta tänne Välimerelle. mitä ja, jälkeenä ja, jälkeenä ja kuten jäljille? Amnesty International, Human Rights Watch, Israelin ihmisoikeusjärjestelmä Petselem ja muut on todennut, se ylläpitää siellä apartheid-järjestelmää. Se from river tarkoittaa sitä, että, että kaikki ihmiset, jotka elää täällä alueella, tulisivat olemaan vapaita ja saamaan oikeutensa. Niin paitsi juutalaiset? Ei, vaan kaikki ihmiset uskoo tahtoa, mutta nyt kun päästiin tähän amnestiin, niin, jatketaan hiukan siitä, jos sopii. Tämä on mun mielestä hämmästyttävää, niin kuin mä aikaisemminkin totesin, niin se, että et miten suuri mielihalu tietyillä toimijoilla on nähdä Israel jotenkin syyllisenä ja sitten taas valkopeista palestinalaiset syyttömiksi. On ollut hyvin vaikea löytää Suomen amnestiltä sellaista kannanottoa, missä olisi vain yksi selitteisesti ja sama muuta kuin vasemmistoliitoltakin, niin missä yksiselitteisesti tuomittaisiin Hamasin terrorismi. Hamasin terrorihyökkäys ilman mitään muttia, ilman mitään rinnastuksia, että joo, tuomitsen kyllä, mutta. Tästähän joku sanokin, että taisi olla Tuomas Enbus, joka kirjoittaa aika hyvin Twitterissä nykyisessä Aksessä, että tuomitsen kyllä Hamasin, mutta on uusi, en ole mikään rasisti, mutta. Eli tavallaan se pilkku mutta on se kaatopykälä, jolla kaadetaan se aikaisempi väite. Aina pyritään niin kuin freimaamaan tietyssä valossa ja Amnestillä on ollut tällainen selkeä, sinähän istuit kanssa siellä johtokunnassa pitkään syksyn, niin siellä on ollut tällainen selkeä bias tässä, että, että Venäjän sotarikoksia ei ole haluttu tutkia niin tarkalla silmällä, ei ole haluttu kiinnittää huomiota niin tarkasti, mutta on pyritty löytämään Ukrainasta jotain vikaa. ja sama on Palestina israelin Tämä, tämä, juttu Venäjästä on siis, on aivan törkeä, virheellinen väite. Kuka tahansa, joka menee ja katsoo raportteja. No minä olen mennyt ja katsonut. Ukrainan sodasta voisin todeta, mutta mitä tulee tähän siirtokuntiin, niin ei sitä tarvi arvailla, koska sekä Israelin hallitus, nykyinen hallitus ja hallitukset ja päättäjät on ollut hyvin selkeitä, mihin tällä siitä kun pyritään. Totta, minun piti siitä jatkaa, kun sitä minulta kysyttiin, sitten, sitten tuli distraktioita. Ja tässähän on, on, toki kyse siitä, että kun palestinalaiset ja yleensäkin arabit sillä alueella muiden tukemana ovat monta kertaa historiassa hyökänneet, siis todella useita kertoja Israelin yllätyksellä, tarkoituksena tuhota juutalaisvaltio, ajaa juutalaiset mereen, tuhota heidät sieltä, niin sitten kun onkin käynyt, että Israel on voittanut nämä sodat, ja laajentanut alueitaan. No niistä on paljon annettu sitten takaisin siinä Egyptille muun muassa. Sitten Israel pitää näitä Golanin kukkuloita. Siis tavallaan oikeudettoman hyökkäyksen kohteeksi joutunut valtio on puolustanut itseään ja suuresta ylivoimasta huolimatta onkin voittanut sen sodan ja vallottanut uusia alueita. Niin yleensä maailmanhistoriassa käy niin, että hävinneet joutuu luovuttamaan alueita. Varsinkin silloin, kun tämä hävinnyt osapuoli on itse se aggressori, joka on aloittanut tämän sodan, niin yleensä kansainväliseltä yhteisöltä ei liikenne kauheasti sympatiaa tällaisen porukan valituksille, mutta sitten meillä on näitä, joilta sitä sympatiaa tiettyyn suuntaan hyvin valtavasti liikenne ja se on, se on mun mielestä erikoista, että vielä kylmän sodan päättymisenkin jälkeen, niin tämä on, niinku, on tavallaan tämä israel palestiina on ehkä se ainoa konflikti, mikä kylmän sodan jäljiltä on vielä jäljellä, mikä ei ole jo niinku päätynyt tavallaan tämän kommunistiblokin täydelliseen romahdukseen ja ehkä sen takia tästä pidetään niin, että sitä täytyy pitää niin kynsin niin kun se on se viimeinen juttu vielä, mitä voidaan kaikki Venetsuelat, neuvostoliitot, kaikki on jo niin, että tämä on siis vain osa tai käännetty osaksi jotain suurta oikeista ja vasemmista välistä? No Suomessa kamppailua. kyllä, koska se, se tietysti, kun Yhdysvallat on pitkään tukenut Israelia, totta kai Yhdysvalloissakin on siis juutalaisia, jotka on antisionisteja. Ja siellä, on, siellä on aika paljonkin kannanottoja siitä, että, sanoo, että Israelin valtioita ei voi olla olemassa ennen kuin Messias on tullut ja tietysti juutalaisille Messiasta ei vielä ole tullut. niin – sikäli tämä on kauhistus jos, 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 palataan nyt siirtokuntiin ja tähän, niin mun on niin, tuota, niin, hyvä, että, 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 puhut näistä porukoista, että on tosiaan että niitä porukoita, jotka ajattelee, että, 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 Israel, että, Israel, että, Israel, että, Israel, saa pitää niitä vallottamien alueita ja sitten on porukoita, jotka ajattelee, että itse asiassa näiden alueiden pitäminen ja, nämä, ja tällaiset alueen liitokset, Enna-siirtokuntien rakentaminen on kansainvälisen oikeuden vastausta. Näihin kuuluu muun muassa ä, YK on turvallisuusneuvosto, YK on yleiskokous, Euroopan komissio, Euroopan parlamentti, Amnesty International, Human Rights Watch, kansainvälisen rikostuomioistuimen ä, syyttäjävirasto, YK on ä, korkein oikeudellinen elin, eli kansainvälinen tuomioistuin haagissa ja iso joukko kansainvälisen oikeuden asiantuntijoita. No, onko se yksi sinun mielestä Karjalan pitäminen vastoin kansainvälistä oikeutta? Tätä, mä puhutaan nyt tästä Israelista ja Mitten Palestiinasta. Mä kysyn tämän Mennä, kysymyksen. Tota... Mennä ehkä vähän eri aiheeseen. Eikö se ole aika samanlainen juttu? Neuvostoliitto hyökkäisi, valotti alueita. Oletko sit, sit, sitä mieltä, että Okei, sä oot eri mieltä, että mä haluan vaihtaa, että sä oot eri mieltä, kun YK on turvallisuusneuvosto, YK on yleiskokous, EU-komissio, EU-parlamentti, Suomen hallitus ja, kansa, ja Haagen, ja Haagen, kansainvälinen tuomioistuin ja koko liuton merkittävä ihmisoikeusjärjestö ja kansainvälisoikeuden asiantuntija. Sulla on oikeus tietysti olla sitä mieltä, että aluevallotukset on laillisia. Mä en mutta, ole sitä mieltä, että talonvalotukset on laillisia, mutta, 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 mä olen sitä, sitä mieltä, että kun sota on käyty ja toinen osapuoli valottaa alueita, sitten vielä ehkä antaa ne takaisin, tämä toinen osapuoli hyökkää uudestaan, taas niitä valotetaan, niin jossain välissä tulee sellainen tilanne, että tämä aggression kohteeksi joutunut osapuoli toteaa, että ei, ei tämä käy, Mä ihmettelen sitä, että Israel on, on suvainnut tätä rakettien summittaista ampumista Gaasasta siviilikohteista muuten, jota sitten on pommitettu, jos on käytetty ihmiskilpiä. Tämä on verifioitu myös, Hamas käyttää näitä siviiliä ihmiskilpinä. Niin mua hämmästyy, että Israel on suvainnut sitä niin kauan. Israel on kuitenkin tuonut kaiken veden, kaiken niin kuin, ruuan, kaikki, kaikki, on tullut Israelin kautta sinne Gaasan alueelle. Niin miksi, niin kuin, jos nyt ajattelee, että joku ampuisi Suomessa, ää, raketteja tarkoituksena tappaa suomalaisia, siviilejä, sotilaita, ihan sama ketä vaurioittaa infrastruktuuria, niin siedettäisikö me sitä? Ei varmasti siedettäisi. Niin se on mun, mun mielestä Suomi ja ole vertailukelpoinen just erilaisen historian niin koska me ei hyökätty Neuvostoliittoon, vaan tata, Neuvostoliitto hyökkäsi tänne. Nyt, nyt, nyt otetaan äh, pieni katsaus siihen kaasan tilanteeseen. Israel on siis pitänyt kaasaa sotilaspiirityksen alla vuodesta 1967 asti. Vuodesta 2007 asti, Israel on pitänyt Gaasaa Saaron alla. Saaron, joka muun muassa, joka on ihmisoikeusvaltuutettu. Nyt 2006 yhden ja, tota, ja sekä punaisen ristin mukaan on laiton. Sen kun mä sanon, ja, kun ja, tämä tota, kronologisesti edetään, ja, niin 2006 ja, ja, nimenomaan. Joka kohdistuu, anna mun puhua. Joo, sano vaan tota, nyt loppuun. Ja, ja Israel on vuosien ajan tehnyt päivittäisiä hyökkäyksiä kansassa olevia kalastajia kohtaan, kansassa olevia maanviljelijöitä kohtaan viikoittaisia maahyökkäyksiä Gaasaan, jossa se on tuhonnut puskutraktoreilla viljelysalueita, myrkyttänyt viljelysalueita, pommittanut, pommittanut usein Gaasaa ja mikä näistä Mikään näistä ei tietenkään oikeuta rakenteen ampumista Gaasasta, mutta näiden syynä, ei, millä, mutta näiden syynä ei ole millä, näiden ei ampumista sikäli se kohdistuu siviilikohteisiin. Palestiinalaisilla, kuten kaikilla muillakin on tietysti oikeus aseelliseen vastarintaan, niin kauan kuin se kohdistuu sotilaskohteisiin, kenelläkään näköistä passiivia. Näistä raketeista ei kukaan tiedä, ne, mihin ne laskeutuu, ei, ei mutta ne, itsekään. Mutta ne, mutta ne, tota, ne, jos me tarkastellaan kuollonuhreja, niin se Tämä hyökkäys, minkä Hamas nyt teki, on aivan poikkeuksellinen siinä, että se kuollonuhrien määrä, se joukkomurha, minkä Hamas teki, oli, tota, oli niin valtavan iso. Tietysti Israel on nyt tappanut jo viisi kertaa tämän määrän ihmisiä. Se väkivalta kaasassa. oli niin silmitöntä. Lapsia, Muutamassa kolme... vanhuksia kidnappattiin. Se oli aivan, aivan siis ja, tota, ja mun mielestä Ja se konteksti Gaasalle on se, että se on sotilasmiehityksen alla oleva alue. Jo, Jotta kohtaan Israel hyökkää päivittäin. Ja nämä Israelin toimet ei ole mikään vastaus tämmöisiin rakenteen ampumisiin. Silloinkin, silloinkin kun ei ole ollut mitään rakenteen ampumisia Gaasasta, niin Israel on jatkanut tätä samaa Gaasan saartoa, jatkanut näitä hyökkäyksiä siviilejä kohtaan, tota, jatkanut tota ihmis, tota ihmisten pääsyä pois Gaasasta, ihmisten pääsyä Gaasaan, rajoittanut sitä, mit, tota, mitä, se, äh, mitä sinne saa päästä. Jos me ajatellaan sitä tilannetta aivan välittömästi nyt, niin toisessa päivänä, Keh iso kehitysjärjestö Oxfam sanoi, että Israel käyttää nälkään näännyttämistä tällä hetkellä sodankäynnin välineenä ja muistutti, että tämä on ehdottomasti kielletty kansainvälisessä oikeudessa. Nyt on tota, 9, 9. lokakuuta alkaneen vielä tiukemman saaron aikana Israel on päästänyt Gaasaan vain 2 prosenttia siitä normaalista määrästä ruokaa, mikä sinne päästetään. Muistattelkaa, että koska Israel on miehittäjä, niin Israelin velvollisuutena itse asiassa olisi huolehtia itse Gaasan ruokatarpeista, lääketarpeista koulutuksesta. Sen sijaan Israel estää muita tuomasta Säkölössä näitä välttämättömiä, tarvi, näitä välttämättömiä tarvikkeita, tarvikkeita Gaasaan. Israel on estänyt ruoan pääsyn, veden pääsyn, sähkön pääsyn. Tällä hetkellä tilanne on se, että, me, että ää, Josta tai saada käännettyä, niin kuollonuhrien määrä tulee nousemaan todella nopeasti. Tämä ja täl jo tällä hetkellä kaasun asukkaat on siinä tilanteessa että syövät vähemmän, ovat menettäneet painoa he laihtuneet. Samalla, kun heitä pommituksilla tapetaan satoja päivässä, niin se riski tota, ää, nälänhädästä ja riski siihen liittyvistä tota, epidemioista on todella valtava. Siis tämä kysymys on... tähän, tämä on pakko kysyä nyt syksyltä. Ää, jatkan siis tuosta, että ää, mitä mielestä Israelin pitäisi tässä tilanteessa siis tehdä, tai millainen toimintamalli olisi semmoinen toivottava Israelille, ja mitä luulet, että siitä seuraisi? Tota, ensimmäinen asia on välitön tulitauko, ja toisekseen tämän, sa tämän saaron lopettaminen niin, että Gazaan pääsee sähköä, polttoainetta, vettä, ruokaa, rajanylityspaikat avataan. Ja tämä olisi helppo toteuttaa. Sen jälkeen miehityksen lopettaminen apartheid-järjestelmän purkaminen, saman tapaan kuin Etelä-Afrikassa, eli, eli annetaan yhtäläiset oikeudet kaikille, eikä ylläpidetä järjestelmää, joka äh, jossa yksi etninen ryhmä sortaa muita. kun nyt kommentoida? No, joo, mä kysyn tämän jälkeen vielä sulta, mutta tuohon vielä pakko siis tämä, mm. että tuo kuulostaa ainakin omaan korvaan tosi semmoiselta toivottavalta kehityssuunnalta, mutta se kysymys, mikä herää, mm. on, että kun Kaasan alueella näillä Hamasin kannattajilla on niin vahvaa juutalaisvihaa. niin mitä se tarkoittaa sitten Israelin juutalaiselle väestölle? Tätä, tätä samaa mietittiin Etelä-Afrikassa sen takia, että aivan niin kuin, et, niin kuin Etelä-Afrikassa, eli myös, Israel, myös sen Palestiinan alueella, tämä, se etninen ryhmä, jonka tämä apartheid-järjestelmä asettaa ylimpään asemaan, on vähemmistönä. Tällä hetkellä Palestiinan alueella israelijuutalaiset. Siihen etelä on, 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 voi verrata tuonne Israelin On, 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 on vähemmistö. Tuota, ja, ja etelä afrikan kaa. valkoiset pitkään vastusti apartheidjärjestelmän purkamista, koska näette, mitä meille tapahtuu sen jälkeen, että miten me voisimme, miten me voisimme sopia demokratiasta. Ja kuitenkin, ja tuota, et, Etelä-Afrikka osoittaa sen, vaikka Etelä-Afrikassa on paljon ongelmia. Mutta Etelä-Afrikka voi verrata Israelin tilanteeseen ollenkaan että apartheidia. Ja, ja, ja siinä siirtymässä on paljon ongelmia, ja siinä siirtymässä, ja jälkeisessä asioissa oli paljon ongelmia, äh, niin se osoittaa, että kun ne väkivallan, ja vihan syyt, tässä tapauksessa kolonialismi, Israelin jatkuvasti, jatkuva sotilasmiehitys ja väkivalta, kun ne poistetaan, niin pystytään rakentamaan yhteistä, yhteistä tulevaisuutta. Ja mä sanoisin tämän kääntäen, jos niitä ei poisteta, niin mikäänlainen sotilaspalvelu ei ole mahdollista. Tämä on yksi, mikä mu, minkä takia mun mielestä, siis toi tilanne ero vähän Etelä-Afrikan tilanteesta mm -hmm. on se, koska on näyttöä. Et myös muualla kuin Israel ja Palestina alueella, niin näillä meillä on tämmöisiä antisemitismia ilmenee. Lavia. Ja shialaisilla myös. Tota, jos ajattelee... Se on ihan totta. Tota, Täällä on Hamas kehottanut iskemään juutalaisia vastaan Euroopassa, Yhdysvalloissa, kaikkialla. Tota, on, tietysti, jo, antisemitismia, mutta jos ajattelee Etelä-Afrikkaa, niin kaikki Etelä-Afrikkaa ympäröivät must, tota, mustien hallinnoimat valtiot, vastusti apartheid-järjestelmää. Ja on turha kuvitella, etteikö apartheid-vastustukseen olisi liittynyt valkoista vastaista rasismia. Kyllä liittyy. Mutta ei kukaan kehottanut Yhdysvaltain -al afrikkalaista että tummaihoista väestöä tappamaan valkoihosia Amerikassa tai Euroopassa. Ei se, se olisikin aika poikkeuksellista, että siellä joku ANC olisi tämmöisiä julistuksia tehnyt, että eihän se, ollut terroristinen järjestö ANC. totta tuota, jo jo to jo, jos, jos, jos Anteeksi, mutta ANC oli, terroristilistalla ihan niin kuin an, Hamas. Nelson ol Mandela oli Yhdysvaltain mm. -hmm. 2008. Olet ANC teki hyökkäyksiä siviilejä vastaan. Sä oot puhunut nyt seitsemän minuuttia putkeen. Saanko mä sanoa jo. välillä jotakin? Kiitoksia paljon. tämä tilanne, missä, mikä Gaasassa nyt on, mikä on humanitaarisesti hyvin, hyvin huono, niin sehän olisi helppo purkaa. Lääkkeet ja, ja juomavesi ja ruoat rupeisi virtaamaan uudestaan taas entiseen malliin. Kunhan Hamas vaan luovuttaisi ne ottamaansa 200 panttivankia, jotka sen tämän terroristihyökkäyksen aikana kidnappas Israelin puolelta. Ja, ja no sieltähän on monta konita jo, muistatko monta niitä on luovutettu? Neljäkö on kaksi amerikkalaisen pariskunta ja oliko se kolme? Kolme tai neljä näistä. Eli niistä 199 siviilistä, jotka he kaappasivat naisia, lapsia, vanhuksia, niin jos he se luovuttaisi takaisin. Näinhän Israel on, silloin tämä koko homma tota, loppuisi, kaikki, mutta ka, kuuntele nyt kaikki hetken aikaa. Kaikki siviilipanttivangit jatkaa, Syksy, tässä seitsemän minuuttia putkeen. Niin nyt sinulta jäi unohtu tämä 2006 tapahtuma tästä kronologisesta järjestyksestä. Kun mennään historiaan, niin muistellaan sitten faktuaalista historiaa. Kyllähän silloin, kun oli tämä palestinaishallinnon hallinnon vaalit, niin silloinhan nimenomaan Palestinan kansa antoi tukensa Hamasille – joka nimenomaan pyrki tuhoamaan Israelin, joka ei voinut tehdä yhteistyötä Fatahin kanssa tai PLOn kanssa aikaisemmin, koska Arafat oli ikään kuin menettänyt oikeutuksessa, kun hän oli tehnyt tämän Oslon rauhansopimuksen, jossa tunnistettiin Israelin valtio. Se ei käynyt Heti Hamasille, kun Hamas voitti vaalit, se, tarjosi yhteishallitusta kun, Fatahille. Se ei Tämä käynyt Hamasille, Se ei käynyt palestinalaisille. sen jälkeen Hamas otti vallan Gaasassa ja niin kuin mä sanoin Fatahin. Hamas ei ottanut valtaa Gaasassa. Hamas, sai, Hamas voitti vaalit niin, ja ja sen jälkeen Fatahin virkailijoita heitettiin niin korkeiden rakennusten ikkunoista ulos, että tapettiin. Ja, ja niin Hamas halusi nimenomaan ajaa Fatahin ulos sieltä Gaasasta, että se pystyy hallitsemaan sitä Gaasaa itse. Nyt meillä ei ole tietoa siitä, kuinka paljon oikeasti palestinalaiset kannattaa Hamasia, siis jos olisi vapaat vaalit siellä se olisiko sama tulos. Mutta päätellä nyt niistä, niistä mellakoista, mitä siellä järjestetään näistä mielenosoituksista ja mitä he kehottaa muuallakin ihmisiä tekemään ja mihin muualla myös meillä Suomessa on lähtenyt tämä palestina aktiivisesti mukaan näihin mielenosoituksiin, niin siihen peilattuna, niin mulla ei ole kyllä mitään syytä olla uskomatta, Nämä, nämä mielenosoitukset, missä mäkin olen ollut mukana, ei ole vielä palestinalaisten. Palestina Musta on todella törkeää sanoa. Mun mielestä on törkeää, että et, semmoisissa et, mielenosoituksissa mukaan no, on. Et, From et, the river et, to the sea, no, Palestine et, will be mun free. Mun mielestä on todella törkeä törkeää sanoa, että ne on osannut Hamasin antisemitismia. Toi on, toi on todella törkeä kunnia loukkausta. Mä en, mut mä, en mielestä on törkeää, että mä, sellaisia Mä haluan vastata sun kysymyksiä. Mä haluan vastata sun kysymykseen tässä, siis kun me, kun me, kun me puhutaan tästä, että miten Hamasin kanssa voi neuvotella. Samanlaisen kysymyksen voi esittää, miten Israelin hallituksen kanssa voi neuvotella. Israelin hallitus on todennut monen monta kertaa, että he eivät koskaan tule luovuttamaan näitä, tota, näitä kaikkia miehitettyjä alueita. Näistä kaikista siirtokunnista ei luovuta. Tämä on ollut joka ikisen Israelin hallituksen linja jo vuodesta 1967 asti. Fakta on kuitenkin se... Et siinä vaiheessa, kun ää, Israelin, Israelin hallitus pitää parempana ruveta neuvottelemaan tämän miehityksen apartheidin purkamisesta, niin nämä niin asenteet muuttuu pian. Ja tässä sen saamisessa aikaan, koska, niin, niin sen saamisessa aikaan on erittäin tärkeää se ulkoinen painostus, ne kaikki israelijuutalaiset, Aktivistit, jotka työskentelevät tätä apartheid-järjestelmää vastaan, ja tämä tunnen monia, niin kaikki ne sanoo, että se tilanne Israelissa ei tule muuttumaan sisäisten voimien kautta, koska ne, jotka vastustavat apartheidia, on täysin, on täysin marginaalisia ja niillä ei ole käytännössä mitään vaikutusta samaan politiikkaan. Mutta apartheid ja miehitys voi jatkua ainoastaan sen takia, että Euroopan unioni ja Yhdysvallat tukevat sitä. Ja siinä vaiheessa, kun ne siirtyvät tämän ehdottomasta tukemisesta ehdolliseen painostamisen, sen lopettamisessa, ää, muun muassa asiakkaupan lopettamisen ja pakotteiden kautta, kuten tapahtui Etelä-Afrikan tapauksessa, niin silloin me saadaan aikaan muutos. No, miksi ei Hamas Mutta... sitten tueta tätä esimerkiksi oston prosessia? Miksi ei tähän, tähän... Miksi heidän pitää jatkaa tästä sitä rakettien ampumista ja, ja, tätä väkivallan tekoja jatkuvasti Israelin suuntaan, no. myös siviilikohteista, tota, niin Ham Hamashan lähti nimenomaan tähän Oslon prosessiin mukaan 2006. Se osallistui tähän vaaleihin, joka oli etablisoitu osana tätä Oslan prosessia. He sanoivat, että me voitimme. Ja, sit Ham ja, ja Hamas muuten ennen tätä vaaleja, sen jälkeen piti yksipuolista tulitaukoa jatkuvista Israelin hyökkäyksistä huolimatta. He sanoivat, että olemme valmiita. Me ollaan valmiita hyväksymään kahden valtion ratkaisun, valmiita neuvottelemaan. Ja Israelilla ei ollut mitään syytä ryhtyä näihin neuvotteluihin. Tuo se, mun mielestä kuulostaa aika, että se on aika iso riski luottaa siihen, että palestinalaiset asenteet juutalaisia kohtaan muuttuisi, jos tämä se, asema... Se, se, se vaihtoehto on se, että ylläpidetään rotuerottelujärjestelmää ja laitonta sotilasmiehitystä, tai se, että laitetaan pystyyn demokratia, joka takaa oikeudet kaikille. Ja mun mielestä tämä jälkimmäinen on paljon parempi vaihtoehto. So, on demokratia hyvä, sen Israel on tuon alueen ainoa demokratia. Israel ei ole demokratia, kuten Amnesty International, Human Rights Watch, Israelin merkittävin ihmisoikeusjärjestö Selem, ja muita ihmisoikeusjärjestäjä ja asiantuntijoita on todennut, Israel ylläpitää kaikilla hallitsemillaan alueilla apartheid-järjestelmää, eli järjestelmää, jossa yksi rollullinen ryhmä sortaa muita ylläpitääkseen valta-asemansa. Jos me ajatellaan ihan lähtökohtaisesti demokratiana sitä, siinä on monenlaisia määritelmiä, mutta yksi on se, että kaikki saa äänestää. Niin Israelin vallan alla on äh, miljoonia ihmisiä, jotka ei saa äänestää sitä hallitusta, joka ei tunnusta mitään muuta suvereenia valtaa täällä alueella. Eli Gaza ja Länsirannan ei saa äänestää. Israel myös estää miljoonia palestinaisia palaamasta koteihinsa. Palestinalaisia, jotka Israel on Israelin jotka on Palestiinan ulkopuolella etnisten puhdistusta jäljiltä, jotka on Gaasassa, vaikka heidän kotinsa on Palestiinassa. puhtaasti sen takia, että he kuuluvat väärään etniseen ryhmään, eli he eivät ole juutalaisia. Ja sekä Israelin sotilasmääräykset miehitetyillä alueilla, että myös Israelin omat lait monin tavoin ylläpitää tätä rotuerottelujärjestelmää. Israelin peruslaissa lukee, että Itsemääräämisoikeus Israelissa, ei ole siis Israelin kansalaisilla. Suomessa itsemääräämisoikeus on suomalaisilla, kaikilla kansalaisilla. Mutta Israelissa se on ainoastaan juutalaisilla, niillä jotka kuuluu tähän hallitsevaan Ilman näitä miehitettyjä alueita, niin olisiko Israel demokratia? Tota, äh, äh, tällä hetkellä, äh, jos, Vaikea, jos, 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 mietitään, jos mietitään, nämä, t tällä hetkellä Israel ja miehitettyt alueet, on niin tiiviisti kytkeytynyt toisiinsa, että käytännössä sen toimintaa verrattuna jokainen israelilainen pankki rahoittaa toimintaa näissä laittomissa siirtokunnissa. Näiden siirtokuntien asukkaat ei välttämättä tiedä, onko Israelissa. Israelin koulukirjoissa ei ole rajaa Israelin ja alueiden välillä. jos me ajatellaan taloudellisesti, jos me ajatellaan taloudellisesti tai sitä, tai mitä väestö liikkuu, tai sitä, mikä on se de facto kontrolli, niin tota, niitä ei voi erottaa toisistaan. että on väkeä Israelin is, puolella is, töissä. Is, tai kävi, Israel, se Israel kontrolloi esimerkiksi se, ei se, se Gaasassa. Kontrolloi, se kontrolloi sähköä Gaasassa, äh, vedenjakelua Gaasassa. Gaasassa on äh, valuuttana Israelin shekeltä, jota kontrolloi Israelin keskuspankki. Kun Gaasassa syntyy lapsi, niin se merkitään Israelin väestörekisteriin. Ja Israel tietysti kontrolloi ilmatilaa, maarajoja, ja ottamatta Egyptin kanssa ja sitten tätä vesialuetta. Jos sanotaan näin, että en kysyin aikaisemmin tästä, että kuinka monta juutalaista asuu Gaasan puolella. Ja siellä on kuulemma joku käynytkin todistetusti juutalainen. Sitä en kiistä. Näin varmaan on ollut. Sinä tunnet sen, sen Gaasan alueen paremmin kuin minä. Mutta mietitäänpä sellaista kuvitteellista tilannetta, että Hamas laskisi aseensa yhtäkkiä. Ja sanoisi, että me emme enää ammu rakettia, panttivankin vapautetaan, tähän terroriskuun syylliset luovutetaan asianmukaisesti tuomittavaksi. Ja sitten sen jälkeen väkivaltuustot on loppu, niin mitä tapahtuisi se, että kaikkien palestinalaisten, erityisesti Gaasan alueella palestinalaisten elämänlaatu paranisi huomattavasti? Jos sen sijaan Israelin turvallisuusjoukot laskisi aseensa, mitä tapahtuisi? Kaikki juutalaiset tapetaan. Tämä on se tulos, mihin tässä, että sikäli mä ihmettelen kovasti sitä yksipuolisuutta, mitä tässä nyt sinun puheenvuorossa jatkuvasti tulee – ja on ainoastaan yksi osapuoli, joka ylläpitää On ainoastaan sy yksi On ainoastaan yksi osapuoli, joka ylläpitää sotilasmiehitystä. Molemmat osapuolet on syyllistynyt ihmisoikeusloukkauksiin. Niin on ainoastaan yksi puoli, jonka on, on kansainvälinen arabikoalitio hyökännyt useita kertoja historiassa. Mutta he eivät ole saaneet sitä haluamansa tulosta, eli tapettua juutalaisia ajattua Israelin valtatamereen. An anteeksi, sä on virheellisen seikan toistamista. pitää paikkansa. Katsokaa taas. on nyt Kuulot, mennä tähän Suomen asuuteen, koska se on tässä mun mielestä erittäin tärkeä asia. Mä ehdotan, että me otetaan kysymys siitä. Mm, joo, mennään vielä yksi siis atelle mm. tästä. Mennään sitten siihen Suomeen. Antaa nyt juontajan nyt siis tämä, tätä että, puhetta. Tämä, että en mä siitäkään välttämättä olisi varma, että jos Hamas laskee aseensa, että se johtaisi siihen, että Israel esimerkiksi purkaa nämä siirtokunta-alueet länsirannalla. Et mä sit Ei, olisi... varmaan, mä sanonkin, että Gaasen alueella lähinnä, koska niin. sitten sehän täytyy muistaa, että, että kaikki palestinalaiset eivät ole hamasilaisia, eikä hamas edusta kaikkia palestinalaisia. Vaaleissakin silloin 2006, niin niin oliko se muistaakseni 44 prosenttia äänesti Fatahia ja 46 vai 7 Hamasia, että, että kyllähän siellä on, ettei ihan palestinaiska ole semmoinen entiteetti, joka toimii niin kollektiivina, vaan siellähän on erilaisia ajatuksia. Osa avoimesti iloitsee näistä, näistä Hamasin terroriiskuista, iloitsee juutalaisten murhaamisesta. Siitä me ollaan nähty pilvimpimeen materiaali, ei tosin Amnestin sivuilla, mutta, mutta muualla kyllä. Ihan verifioitua siis materiaalia. Totta kai sodassa on paljon propagandaakin liikkeellä molemmin puolin. Ja sitten on varmasti osa niitä, jotka ihmettelee, että minkä ihmeen takia niin palestinalaiset jatkaa tällaista. No he varmasti asuu nyt jo siellä Israelin puolella, käy siellä töissä, ö, on perustanut perheitä, luo hyvinvointia itselleen ja muille. Ja, ja tämä on mun mielestä ihmeellistä, että miksi nämä, sitten nämä muut ö, palestinalaiset eivät halua tätä tehdä, miksi muut arabivaltiot siinä ympärillä – Osallistuu tähän saartoon. Miksi hei, niin ota näitä, toivottavasti vaikka Egypti, no sijoittuu tietysti siitä, että Hamas on, on muslimiveljeskunnan osana perustettu tai perustettu osaksi muslimiveljeskuntaa siinä ei muslimiveljeskuntana. Ja muslimiveljeskuntahan on Egyptissä mustalla listalla, koska hän on tehnyt siellä terroritekoja ja salamurhia niin pitkään. Niin egyptiläiset ei halua näitä gaasalaisia sinne omakriasakseen, eikä oikeastaan kukaan halua heitä, koska ei he halua terroristia sinne omalle maaperälle. Ja sen takia, että se on yksi syy siihen, että tämä tilanne on sellaisessa lukossa, kuin se siellä nyt tällä hetkellä on. Mutta mä olen edelleen vakaasti sitä mieltä, että jos Hamas selkeästi, uskottavasti laskee aseet, luovuttaa nämä terroristi-iskuihin osallistuneet terroristit siis tuomittaviksi, mm. ja sen jälkeen sanoo, että tämä tilanne on nyt se, nyt me menimme liian pitkälle tällaista silmitöntä väkivaltaa, joka muun muassa Korani tuomitsee ihan täydellisesti, ihan selkeästi. Niin se, sitä ei voida jatkaa. Me ei haluta jatkaa sitä enää. Niin sen jälkeen, kun tilanne selviää, niin kaikilla Gaasan asukkailla on huomattavasti paremmat elinolot kuin mitä tällä hetkellä on. Ja tämän akuutin tilanteen, näiden vedenjakelun, ruoanjakelun, lääkelinjakelun katkaisemisen voisi helposti poistaa sillä, että Hamas vapauttaa nämä vangit kidnappaamansa israelaiset ja muun maalaiset Mennään Anteeksi, kun sä sanoit, että ilman muuta nämä panttivankien ottaminen on laitan tänne, pitää vapauttaa. Mutta sä tunnut, mutta se tunnut sitä, että on oikein, että Israel pitää, se on oivan väärin, että Hamas pitää 200 israelista panttivankina, mä olen samaa mieltä. Mutta se on siltä, että se on oikein, että Israel pitää kahta miljoonaa Gaasan asukasta panttivankina, ja kansainvälisen oikeuden vastaisesti estää niitä saamasta ruokaa, juomaa, sähköä siinä määrin, että YK asiantuntijat varoittaa kansanmurhan riskistä ja käyttää nälkiinnyttämistä aseena. Niin Israelhan sanoi, että tämä on heidän näin levön hetki ja mä voin kyllä ymmärtää sen ihan hyvin, että näinhän ne sentimentit siellä varmasti on. Jos minä saisin tässä päättää, niin napsi lähitään tulisi rauha ja he siellä israelaiset ja palestinalaiset sulassa sovussa keskenään. Mutta valitettavasti minä tai sinä ei voida sitä päättää. Meidän täytyy toimia reaalimaailman Puitteissa, faktojen puitteissa, myös historiallisten faktojen puitteissa. Ne on tärkeää saada kuntoon. Mennään tuohon ruoan ja vedenjakeluun mm. ja muuhun. Eli siis humanitaarisen apuun myöskin, ja kun olette tosiaan pääministeripuolueessa, niin sinulla on vaikutusvaltaa myös Suomen osalta näihin asioihin. Niin no, toivottavasti olisi. Tulisiko tota Suomen antaa humanitaarista apua Kaasan alueelle, joko yksin tai yhteistyössä sitten pyrkiä vaikka EU-maiden kanssa? Ei tällä hetkellä tulisi. Meidän täytyy nyt kyllä, Hamas on mennyt liian pitkälle, semmoinen tietynlainen kynnys on ylitetty, <coughs> anteeksi. Ja, ja tämä terrori oli kaikessa brutaaliudessaan ja järkyttävyydessään, siis sillä, että, että lapsia poltetaan elävältä, kidutetaan perheitä, vanhempia lastensa nähden, lapsia vanhempiensa nähden. Tämä oli niin silmitöntä väkivaltaa, vauvoja, että et, et, se on niin kuin, raja on ylitetty. Mä en näe, että mitään neuvotteluja voidaan käydä. Nyt täytyy kyllä palestinalaisten itse sanoutua irti tästä Hamasin järjettömästä väkivallasta. Ja he varmaan siihen pysty, koska Hamas pitää heitä ihmiskilpinä siellä ja, ja, estää heitä liikkumasta ja estää heitä poistumasta näistä rakennuksista. Niin he on tässä nyt niin mutta, mutta ei, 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 tällaisen terroristijärjestön kanssa voi neuvotella sitä. Jos sitä yritetään, niin se vaan että se tilanne pitkittyy. Että valitettavasti Hamas on nyt ehkä kaikkein suurimmat kärsijät Hamasin näistä iskuista, on kuitenkin ne palestinalaiset siviilit, jotka eivät kannata Hamasia. Heitäkin siellä varmasti on. Pitäisikö muuten Suomen ottaa joku selvä virallinen kantapuoli tähän konfliktiin? No Suomen virallinen kanta on edelleenkin se, että, että me tuetaan sitä kahden valtion, tai Suomi siis tukee sitä kahden valtion mallia. Tällä hetkellä mä en henkilökohtaisesti näe, että mitään edellytyksiä mennä eteenpäin, koska mistä Hamasin kanssa neuvoteltaisiin? Mistä tämmöisen terroristijärjestön kanssa niin kuin neuvotellaan? Et ei se ei se, se on, he on hyvin vaikea tilanne, mutta sen sijaan se, että ylläpidetään keskusteluyhteyksiä, vaikka tällä hetkellä keskustelua ei olisikaan. Sellaiset tuon alueen maat, niin esimerkiksi Katar, joka on, on saanut vihoja päälleen siitä, että he on pitänyt liian läheisiä suhteita muiden persialainen arabivaltioiden mielestä Iraniin. Ee, Katar on saanut länsimaiden vihoja päälleen siitä, että he pitää yllä suhteita Hamasin ja esimerkiksi Talibaniin Afganistanissa. Mutta, mutta et, et on sellaisia toimijoita, jotka pystyy keskustelemaan sen kulosenkin alueen valtaapitevien kanssa – Silloin kun se ikkuna tällaiselle keskustelulle saattaa aueta, jos sellainen aukeaa, toivottavasti aukeaa, niin se on mun mielestä tärkeää. Ja siksi tässä Suomi voisi olla niin tätäkin, tätä ajatusta viemässä eteenpäin mutta tällä hetkellä mä en kyllä näe, että, että Hamasin kanssa voidaan neuvotella ennen kuin on siis selkeästi saatu nämä iskuihin syylliset kiinni ja on saatu jonkunnäköiset takeet siitä, että vastaavaa silmitöntä väkivaltaa israelilaisia siviilejä tota, kohtaan ei tapahdu uudestaan. Jussi tota, väkivalta on varmasti oikea termi, mutta samalla termillä mun mielestä pitäisi kutsua myös niitä iskuja, jossa, joissa on kuullut, jossa on kuullut mm -hmm. viisinkertainen määrä ihmisiä, mutta toi, mun mielestä toi sun näkemys on aivan kammottava. Siis se, kuten YK on asiantuntijat on todennut, niin tota, kollektiivinen rankaiseminen on kansainvälinen oikeuden vastaista. Nyt siis on olemassa aivan ilman se Israelin miehityksen ja 16 vuotta jatkunen saaron takia. Ja Gaasassa valtaosa väestöstä, tällä hetkellä yli 80 prosenttia, on täysin avun varassa. Ja jos apua ei toimiteta, niin se tarkoittaa, että sadat tuhannet ihmiset, Kuolee siihen, että Israel tarkoituksellisesti, pitä, tarkoituksellisesti saartaa heitä ja estää elämälle välttämättömän tarpeiden saamisen. Pommittaa, pommittaa vesinfrastruktuuria, pommittaa sairaaloita, pommittaa muuta siviiliinfrastruktuuria. Tämä apu on tietysti ensiarvoisen tärkeä, mutta se ensimmäinen asia, ja sen puolesta Suomen hallitus onkin puhunut, että paikalla pitää saada apua, ja että tämä polttoaineen, veden, sähkön aikaansaaminen, että ne pitää palauttaa, että onneksi tämmöisiä ääniä, jotka vastustaa sitä, ei ole kuultu. Ja niihän palautuu mut, heti, kun Mut, mut se, ne Se, mikä, on ensiarvoisen, tärkeää, pyritään, se, mikä on ensiarvoisen tärkeää, olisi se ensimmäisenä askeleena, että lopetetaan tulitauko, lopetetaan väkivalta. Ja se on häpeällistä, että huolimatta, alo, moni, varma, että huolimatta monien YK-järjestöjen, monien YK-asiantuntijoiden, YK mm. ihmisoikeusjärjestöjen, kansalaisyhteiskunnan äh, vaatimuksista – Suomi ei kannata tulitaukoa. Suomi kannattaa tämän väkivallan jatkamista. Tämän väkivallan, kuten mainitsin, pelkästään viimeisen kahden päivän aikana Israel on tappanut yli 550 lasta. Enemmän kuin mitä Venäjä tappoi Ukrainassa ensimmäisen puolentoista, ensimmäisen puolentoista vuoden Minä aikana. Minä kannatan ehdottomasti väkivaltaisuuksien lopettamista aina. Ja nehän loppuisi siihen pisteeseen, tämä, tarkoitan tätä, siis tätä Gaasan saartoa, mistä puhuit. Se loppuisi heti kun Hamas luovuttaa ne sieppaamansa panttivangit. Israel ei missään vaiheessa, Hamas, no, is, edes sanonut näin, näin että, että missään vaiheessa ole asiasta. sanonut, asioista. että se lopettaa tätä saartoa, jos nämä panttivangit luovutetaan, Joo, mutta vaan, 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 veden, vai, vaan, vaan, päin vastaan, jäkelu, vai, vaan päinvastoin. Ne, ministeri, ne ministerien lausunnot, on, lausunnot kyllä. on aivan toisenlaisia. Vai mitä Puolustusministeri sanoi, että heidän tavoitteena on likvidoida kaikki Gaasassa. Tämä oli, tämä oli kirjaimellisesti hänen sanansa. Ja mun mielestä on todella järkyttävää, että Suomen hallitus tällaisessa tilanteessa ei kannata sitä, että saadaan aikaan tulitauko, joka lopettaa väkivallan välittömästi. Mutta miksi he sitten kehotti gaasalaisia siirtymään sinne etelään ja miksi hän varoittaa ennen kuin he iskee näihin, näihin rakennuksiin? Jos Israel ei heidän, aina varoita jos ennen kuin se iskee rakennuksiin. on tota, kaikki. Tää, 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 tää. Tämä vaatimus, tämä vaatimus siitä, että näiden siviilien pitää siirtyä tänne etelään, oli itsessään kansainvälisen oikeuden vastainen. On täysin mahdotonta siirtää esimerkiksi, on siirtää esimerkiksi tota, vanhuksia ja tehohoidossa olevia ihmisiä sairaaloista. On täysin mahdotonta toteuttaa tätä siirtoa tänne etelään. Sitä paitsi Israel on pommittanut myös etelään, ei ainoastaan pohjoista. Toisekseen, tota, toisekseen Israelin, Israelin, tota, Israelin tiedusteluministeriöstä. Vuodettiin pari päivää sitten suunnitelma, joka siis ei ole kyllä hallituksen hyväksymä, mutta se kertoo, että mitä mietitään. Jos pohditaan eri vaihtoehtoja, todetaan, että se ainoa kestävä ratkaisu on palestiinalaisten siirtäminen pois tältä alueelta, eli siis suomeksi sanottuna etninen puhdistaminen, mitä Israel on yrittänyt, mitä Israel on yrittänyt aikaisemminkin. Miten sinun ja mielestä se, syksy, tämä rakettien ampuminen ja tämä, tämä väkivalta siviliä kohtaan, millä se loppuisi sieltä? sitten? Kun jos ajatellaan sitä pelkästään terrorihyökkäystä niin siinähän oli yli tuhat palestiinalaista terroristia, jotka osallistuivat Hamasin terroristia, jotka osallistuivat tähän hyökkäykseen. Että jos Hamas ei nauttisi laajaa suosiota siellä Gaasan alueella, niin, niin mä kysyn, että mistä nämä, sitten nämä, nämä, terroristit oikein tulee sinne? Mistä he saa tämän iskujoukon? Ja sitten kun ajatellaan kokosta porukkaa, jotka tukee tätä itse iskun tekijöitä, sehän on ollut valtava logistinen operaatio saada tällainen toteutettua vielä pitkälti salassa – Israelin tiedustelulta, niin, niin täytyy sanoa, että kaikesta päätellen niin minun ka nähdäkseni Hamas ja Hamasin politiikka, siis juutalaisten tappaminen, nauttii laajaa suosiota Gaasan alueella. On selvää, että miehityksen alla olevat ihmiset, joita pommitetaan, joita pommitetaan päivittäin. Jos se 20-vuotias Hamasin taistelija on Gaasassa kasvaessaan käynyt läpi ehkä viisi, Isoa gaasan pommitusta. Hän on elänyt koko aikuisen elämänsä. Tätä, sanotaan, Eli asti. Tämä on siis Israelin asti. syytä. asti. Nelivuotiasta asti hän on elänyt tämän saaron alla. On selvää, että ihmiset, että no, sanotus, ihmiset haluaa vastustaa, se ei tarkoita sitä, että se oikeuttaa no, on millä tavalla tavoilla tappamista. No, mutta sitähän siinä mut, juuri mut, teet mu, tässä. Mu, mutta et kysytään näitä syytä, että Israelin syytä, että siellä on nämä terroristit. Onko se Israelin syytä, että Hamas teki tämän tota, Juo, ei, ei. Hamas on tietysti vastuussa kaikista niistä hyökkäyksistä mitkä se tekee, hyökkäyksistä, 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 hyökkäyksistä siviilejä vastaan. Se, että on olemassa tätä aseellista vastarintaa, johtuu tietysti miehityksestä. Oliko Aivan tämä niin, Aivan niin kuin Etelä-Afrikassa. Se, että ANSA teki esimerkiksi teki autopommi iskuja, johtui siitä, että oli olemassa apartheid-järjestelmä, joka käytti väkivaltaa. Jos me ajatellaan, mitä tämän suhteen pitäisi tehdä, niin erittäin tärkeä kysymys on se, on miten me itse olemme osallisina tähän ja mitä meidän Suomessa pitäisi tehdä. Tällä hetkellä tilanne on se, että Suomi onneksi tota, ei tue Hamasia aseellisesti eikä muutenkaan, eikä Suomen pidäkään missään tapauksessa lähettää aseita. No, Mutta Suomi, puutuisi... mut Suomi, tukee aseellisesti Israelin, Israelin armeijaa. Suomella Suomi, on merkittävä asekauppa vuodesta 2008 lähtien 20 vuoden 2021 alkuun Suomi oli hankkinut Israelista aseita 400 miljoonalla eurolla ja sen jälkeen on tullut ehkä miljardi vielä näitä, näitä, kau näitä, näitä kauppoja lisää. Ja nämä kaikki, nämä, osa näistä aseyrityksistä on Israelin valtion aseyrityksiä. Nämä kaikki aseyritykset osallistuu Israelin armeijan kansainvälisen oikeuden vastaisiin äh, iskuihin, mukaan lukien iskuihin, jossa he siviilejä, koska he testaavat tuotteitaan. He mainostavat tuotteitaan sitä, sillä että niitä on testattu Israelin sotilasoperaatioissa. Lisäksi on tietysti Mut onko syksy niin, syksy Israelilla oikeus puolustaa itseään? Lisäksi mennään tuohon kohta. Lisäksi tietysti on niin, että näiden aseyhtiöiden Et se ollut taas. niin, niin yksi pääasiallinen, tota, ei, kun... yksi pääasiallinen tavoite on, on, tietysti tukea tota, tätä Israelin omaa aseteollisuutta. Ja, siis asetteollisuutta voi varustaa armeijaa, eli tämä asehankinnat Israelin armeijalta epäsuorasti tukee Israelin armeijaa, puheita, joka tällä hetkellä vakaviin, vakaviin sotarikoksiin. Me puhutaan kansanmurha vaarasta, eli tällä hetkellä Suomen ilman muuta pitäisi Mutta lopettaa tätä, tätä siis nythän, nythän siis kato, just ne niin puolustusministeri Häkkänen oli sanonut, että Suomi tulee jatkaa näitä kauppa Israelin kanssa, mm. tulisiko nämä siis välttämättä lopettaa mielestä? Kyllä, kaikki asekauppa Israelin kanssa tulisi lopettaa välittömästi, samaten kuin kaikki asekauppaa kaikkien muidenkin kroonisten ihmisoikeusrikkojen kanssa. Suomen yks, mä kysyin äsken kanssa, sinulta, että onko Israelin oikeus puolustaa itseään? Hyvä, mennään mm. tähän. Mm. Tota, äh, Israelilla, kuten kaikilla valtioilla – on oikeus puolustaa itseään. Myös Venäjällä esimerkiksi on oikeus puolustaa itseään. kaikki, että Venäjä puolustaa itseään tällä hetkellä Ukrainassa? Mutta kaikki, eh, en. Kaikki ymmärtää, että kun Venäjä pommittaa asurakennusta Ukrainassa, niin se ei ole itse Eikä kukaan Suomessa tule selittämään, että se ymmärrä Venäjän puolustaa itseään. Yhtä lailla Israel, kun Israel pommittaa asurakennuksia Gaasassa, niin se ei ole itsepuolustusta. Niin Israelin kimppuun hyökättiin. Ja tosta, Israel ei ollut se Israel, hyökkäjä. Israel on miehittäjä. Hyökkäsi Israelin I, Ihan samalla tapaa kuin Venäjä miehittää alueita Ukrainassa. Venäjä hyökkäsi Ukraina Israel kimpuun. Miehittää... Ukraina ei ole se hyökkäjä tässä. Se täytyy muistaa. Ei tietenkään. Venäjä on hyökkäjä, Hei. Venäjä on miehittäjä Toilla. ja Israel on hyökkäjä. Ja Israel on miehittäjä. Arabit Israelin Israel ympärille hyökkäsi anteeksi, ja, anteeksi, ja hävisivät sodan. On, on täysin ja Ja hävisivät tuota, sodan. No, siis, ja tässä on ulle se, ulle. siis, tässä on vaan teillä selvästi perustavanlaatuinen ero, että näkeekö, että onko Israelin valtion perustaminen johtanut siihen, että se miehittää niitä alueita, vai onko se legitiimisti Ää, perustettu? Tota, ei, mä en puhu ollenkaan siitä. Riippumatta siitä, miten tämän tilanteeseen on päädytty, ja mä puhun siitä aikaisemmin, ja se on hyvin tärkeää ymmärtää, mm -hmm. niin on aivan selvää, ja ä, koko kansainvälinen yhteistyö tunnustaa tämän, on se, että Israel on tässä tapauksessa miehittäjä. Ja silloin, kun Israel ä, saartaa Gaasaa pommittaa sitä, hyökkää sinne, niin se ei ole itsepuolustusta. Jos is kun israelilaisia siviilejä vastaan hyökätään, ja sitten jos israelilaiset sotilaat ja poliisi torjuu tätä, on sanoa, että tämä on itsepuolustusta. Mutta gaasalaisten näynnyttäminen nälkään, jonka Oxfam totesi toisessa päivänä, ei ole itsepuolustusta. Veden sähkön ruoan pääsyn estäminen Gaasan asukkaille ei ole itsepuolustusta. Sairaaloiden pommittaminen Gaasassa ei ole itsepuolustusta. Niin oli Hamasin, ei kun anteeksi, islamilaisen jihadin tekemä isku siihen sairaalan parkkipaikalle, hmm. sitten siis se paljastui. Tässä vielä se ero, mitä mä ehkä arvelen nyt näiden kommenttien perusteella, että ei saattaa olla tähän eri, eriävää. Se on melko mutta, todennäköistä, kun puhutaan siis tästä se, aiheesta. Sionistin ajatus, että tulee olla tämä Israelin valtio, joka on enemmistöinen, koska sehän on heillä edelleen huoli, että minkä takia ei haluta esimerkiksi yhden valtion mallia, jossa olisi tasavertaisesti näitä juutalaisia ja muslimeja, koska he näkevät, että sitten käy niin, että muslimeita tulee myötä sinne mm. enemmän ja juutalaiset ajatuvat vähemmistöön. Niin siis tämä on kai se malli. Ja tässähän no, historian takia Israelin tilanne poikkeaa just oikeastaan melkein kaikista muista mm. kansallisvaltioista, jotka syntyi ilman tämmöistä ikään kuin... Että tuodaan juutalaisia, juutalaisia sinne alueelle, jolla oli tietenkin nämä Euroopassa. Niin ne joutuvat muuttamaan myös sitten sen, sen, näitä vainoja pakoja. Toki siinä on tämä tämmöinen juutalaisilla varmaan voisi kuvitella, että olisi kehittynyt tämmöinen tietynlaiset tietynlainen tuntosarvet siihen antisemitismiin, mitä on kautta historian heitä kohtaan esiintynyt hyvinkin brutaalilla tavalla, tai sitten vähemmän brutaalilla tavalla. Mutta he niin kuin, Monillahan varmaan tässäkin kävi mielessä, että, että, että niin kuin nyt kun, kun, nämä Hamasin kannattajat tai ne, jotka, jotka, kuuntelevat sitä, mitä Hamas sanoo, esimerkiksi Eurooppaan kehottaa, että, että hyökätkää juutalaisten kimppuun, vaikka näillä juutalaisilla ei ole mitään tekemistä Israelin kanssa, vaan sen takia, että he ovat juutalaisia, niin heitä siis niin kuin etnisistä syistä profiloidaan. Berliinissä piirretään Davidin tähtiä juutalaisten oviin asunsioiden eteen. Sitten on näitä, näitä mielenosoituksia valitettavasti meillä Suomessakin, missä huudetaan näitä antisemitistisiä iskulauseita, toistetaan... <coughs> Anteeksi. Ja on selkeästi, se on tärkeä oikeusvaltion perustavanlaatuinen oikeus jokaisella. Mutta meidän täytyy kyllä rasismiin ottaa sen nollatoleranssi. Meidän täytyy tämä antisemitismi ja rasismi. Israelin valtio ja Israelin rotuerottelu on poimintaa rasistista. Antisemitismi ja rasismi pitää tuomita. Kaikkialla. Me ei voida hyväksyä sitä, että meillä on kansanryhmää vastaan kiihottava mieluustuskulkue, joka kulkee Helsingissä ja huutaa antisemitistisiä iskulausetta. Onneksi nämä palestina mieluustuksissa ei ollut mitään tämä vastaan Kihottavia. Onko tämä lainmukaista? Onko antisemitismi ok meillä? Eh, Tuomiset, syksy sinä niin, antisemitismi ja rasismi täysin kaikissa muodoissaan? Kyllä, ehdottomasti, no niin, mutta näissä ei ole jo mitään, ei ollut mitään eikä niissä ole mitään laitonta. Minusta on todella tärkeää, että siinä tilanteessa, kun Suomen hallitus ei edes kannata tulitaukoa, vaan kannattaa näiden hirvittävien pommitusten jatkamista, jotka tappaa satoja ihmisiä joka päivä, ja ainoa asia, mikä voi muuttaa sen, on kansalaisyhteiskunnan paine, niin jotkut haluaisivat jopa kieltää tällaiset mielenasutukset ja mustamaalaa niitä antisemitistisiksi. Mut siis Mutta jos, palataan tähän sun kysymykseen, kun siitä, tota, taas, tästä, tästä, tästä enemmistöstä, ja vähemmistöstä, tästä enemmistöstä vähemmistöstä, Etelä-Afrikassa oli samanlainen ongelma, että apartheidin loppuessa valkoiset oli vain 13 prosenttia tästä väestöstä. Mutta tota, kuten eteläafrikkalainen journalisti Alistair Parks Sanoa. Ja etelä oli myös tämä, että Etelä-Afrikan valkoiset, tämä johtava olkoon ryhmä Afrikanerit, oli sellainen, joka oli olemassa ainoastaan siellä, ja heidän oma kielensä ja oma kulttuurinsa. He sanoivat, että heidän täytyy saada varjella sitä. Ja Alistair Stark sanoi, että, että lopulta kun kaikki myönnytykset täällä Afrikaneriden ongelmille on tehty, niin jäljelle jää se totuus, että yksikään ihmisryhmä ei saa rakentaa omaa valtiotaan muiden ihmisten sortamiselle. Ja se pätee myös Palestiinassa. Niin tämä kysymys tästä, mihin minä äsken vastasin, ja kun keskeytettiin, niin, tai yritin vastata, niin, niin että juutalaisilla on siis selkeästi ja ymmärrettävästi, niin, niin, voisin kuvitella, että on tämmöiset niin tuntosarjat, että katsotaan antisemitismiä, jonka ilmennysmuotoja esimerkiksi, no en, ne tuli tuossa äsken jo sanottua, niin, ja sitä esiintyy siis meilläkin valitettavasti Suomessa, ja se on tuomittavaa. Niin sittenhän siellä oli, oli niin kuin toisen maailmansodan jälkeen ymmärrettävästi tällainen ajatus siitä, että, että niin kuin joku sanoikin, että we will never be under Arab domination again. Siis sen jälkeen, kun Israelin valtio oli perustettu, muutama tunti, en muista, syksy-Amnestin johtokunnan entisen jäsenen varmasti muistaa, kuinka monta tuntia sitä kesti, että nämä että Arabit hyökkäsivät. Se sota oli alkanut kimpun. kuukausia aikaisemmin. Niin, Israelin entiset puhdistukset oli alkanut jo, siis oli, jo tää, oli, tää, Israelin tää, Israelin järjestelmällisenä yli kuukausi ennen tätä. Israelin valtiota yri, Israelin valtioita yritettiin ajaa mereen ja juutalaiset yritettiin tappaa siellä, niin totta kai siitä tulee sellainen olo, että he on vihollisten ympäröimä. Ja en kyllä yhtään ihmettele, että heillä sellainen olo on ollutkin, koska hehän olivat vihollisten ympäröimä. Joka suunnasta hyökättiin ylätyshyökkäyksiä monta kertaa toistuvasti. Siinä niin prosessissa, tulee se ajatus, osun että, osun ajatus, osun että osun on, ja täytyy ja olla jonkin väkivallasta oma ja ryhtyy, ja ryhtyy, ryhtyy siirtokuntien mä niin määrä vain kasvoi. Äänä Israelin jokainen joka ikinen hallitus on pitänyt kiinni siitä, Sä että näistä siirtokunnista ei luovuta. Sä et kohta paasata, mutta jos mä jatkan tästä, niin niin juutalaiset ajattelivat, että heilläkin pitää olla joku valtio maailmassa, joka, jossa heillä on turvallista olla jossa heitä ei vainota, jossa heitä ei kohdista antisemitismia. Tästähän tämä Israelin valtion idea hyvin monen mielessä. Sitten on näitä, näitä antisionistia, siis hyvin fundamentalistisia juutalaisia, jotka sanoo, että Israelin valtio voi olla vain silloin, kun on, on messias tullut, mutta ei heitä nyt kauhean paljon ole. Mutta, mutta että mä voin ymmärtää tämän ajatuksen siitä, mutta kyllä minun mielestä olisi paljon mukavampi, että, että jos minä saisin päättää niin kuin yhtäkkiä näin, niin totta kai mä toivoisin, että lähdessä lähidessä voisi olla valtio, jossa juutalaiset ja arabit voi elää rauhassa rinnakkain, riippumatta onko tietyllä alueella enemmistö juutalaisia, enemmistö arabia. Sillä ei olisi niin mitään tavallaan etnisyydellä, ei olisi mitään merkitystä. Mutta mä ymmärrän myös sen, Israelin valtion huolet siitä, että, että heidän on vaikea saada sellaisia takeita, että esimerkiksi Gaasan alueelta ei näitä rakettia ammuta, että, että se väkivalta juutalaisia kohtaan etnisistä syistä, mitä Hamas tekee muun muassa ja muut järjestöt, niin että se loppuisi. Niin toihan on varmaan mitä kaikki lähes toivoisi, että etnisyydellä ei olisi mitään merkitystä. Niin. Sitten realismi valitettavasti. Et ikään kuin Hamasillekin etnisyydellä näyttä on merkitystä, kun haluaa tappaa juutalaiset. Niin silloin se, jos nyt olisi joku, joku entiteetti jossain, joka sanoisi, että me tapaamme kaikki suomalaiset. Mm. Niin Mutta niin siis se perin kummallista, jos on me ei myös, Kuten, kuten mainitsin, niin Hamasin virallinen linja nykyään on se, että he eivät, että he eivät vastustaa juutalaisia sinänsä omassa halkohevia antisemitistisenä järjestönä. Kyllä, ja jatkanut sitä ja tota, Vaan, vaan, tota, vaan he vastustavat tätä sionismia ja heidän virallinen linjansa jälleen on se, että he syyttävät, että heidän mukaansa Israel on se, joka haluaa samastaa juutalaiset ja Israelin ja he eivät itse sitä tee. No, sitten mä haluaisin kysyä virallinen. heiltä, että keitä nämä sitten oli, jotka sinne Israeliin hyökkäsivät ne rauhanfestivaaleille, musiikkifestivaaleille, kibbutseihin, jotka säälimättömästi teki tämän terroriteon murhas valtavan määrän ihmisiä, naisia, lapsia, vauvoja, vanhuksia, niin, niin jos ei ne kerran ollut Hamasin, tai eivät noudattaneet Hamasin virallista linjaa, niin, niin, miten tämä sitten on ollut mahdollista toteuttaa? Kyllähän se Täytyy tunnustaa, että Hamas on erittäin antisemitistinen, rasistinen järjestö. Tähän ehkä voisi pikkuhiljaa mennä loppusuoralle loppu tässä keskustelussa, mm. mutta yksi, yksi näkökulma, minkä mä haluan vielä heittää, niin just se, että mitä toi äh, Israelin tilanne niin voi opettaa meille sitten, ja mitä ehkä sitten saattaa tapahtua muissa maissa, että, äh, tai se semmoinen ihane just, että olisi sekulaarivaltio, että kaikki eri uskontokunnan, riippumatta mihin uskoo, ja mistä taustasta tulee, niin pystyisi elää sulassa Sehän on tavallaan semmoinen ihanne, mutta hmm. sitten tuo Israel, ainakin se ihan empiria, mitä me nähdään, niin on osoittanut, että se ei näyttäisi toimivan hirveän hyvin. Ja sitten tietenkin, jos nyt ottaa vaikka Euroopan viitekehykseksi, niin täällä historiallisista syistä ei ole ikään kuin ollut sitä tilannetta, että olisi asunut, sanotaan vaikka kristittyjä juutalaisia muslimeita, noin niin kuin isoissa määrissä yhdessä. Että sitten on ollut selvästi, että on ollut vaikka aina kristitty enemmistö, ja jos on ollut muslimeja, niin on ollut niin pienessä mutta nyt, nyt, taas sitten voi olla, että tilanne on muuttumassa, ainakin jos katsoo väestökehityksiä, niin tämmöinen vastaava eri taustoista tulevien ihmisten konfliktista alkaa näkyä ehkä paikallisilla tasoilla Euroopassa. Että se ei vielä näy koko mm. valtion tasolla, mutta siitä alkaa olla paikallisia yhteisöjä. Mutta kyllähän lähidessä oli, oli paljon juutalaisyhteisöjä, siis arabien muslimenemmistöisillä alueilla, oikeastaan melkein koko Lähiden alueella. Kun siellä nyt vähänkään matkustaa ja katselee, niin siellä on vieläkin paljon rakennuksia, mistä tänään Davidin tehtiä. tähtiä. Että siellä on niin kuin juutalaiset asunut, mm. mutta, mutta, sitten tämän, tämän, Israelin valtion perustamisen jälkeen niin nämä juutalaiset tehtiin pois koko Lähidestä. Siellä on hyvin vähän juutalaisia, enää asuu missään muualla kuin Israelissa. Sen sijaan Israelissa asuu arabeja, että jokuhan voi siitäkin tehdä, tehdä pääministeri voi tutkia sitäkin, että, että, millä tavoin Tämä näiden juutalaisten karkottaminen on, on siis se, arabimaista sijonistinen... tapahtui valtio perustetaan alueelle, missä ikään kuin valmiiksi asuu ihmisiä, jotka ei ole juutalaisia, niin totta kai se... Niin, mutta miksi nää, on se nämä, pohjo... juutalaiset, jotka vaan tulee olla entisesti juutalaisia Algeriassa ynnä muualla sillä alueella, miksi heidän pitää muuttaa sinne? Sen takia, että he eivät oloaan turvalliseksi, että heitä alettiin vainota siellä niissä maissa sen takia, että he ovat juutalaisia. Tämä on rasismia, tämä on antisemitismia, se on erittäin yleistä lähi valitettavasti. Ky kyllä. Joo, Ehkä voitaisiin alkaa lopetella, ei ainakaan mulla mm. Suomen roolista, mä, haluan, niin mä haluan sanoa, sanoa tähän, vai tähän loppuun, kun... vaikka me ollaan syksyn kanssa nyt, voisi sanoa tästä kysymyksestä, niin hyvin eri linjoilla ja hyvin eri mieltä, ja katsotaan sitä niin kuin tavallaan eri näkökulmasta ja myös eri tavoin. Niin mun mielestä on silti hienoa, että me voidaan istua pöydän ääressä, keskustella näistä asioista. Välillä, no se minullakin välillä vähän paasaamista, kyllä mä sen myönnän itsekin, mutta, mutta me voidaan tässä olla, ja meillä on semmoinen yhteiskunta, missä näistä asioista, keskustellaan ja meidän ei tarvitse niin tavallaan, et, et, me voidaan olla eri mieltä eikä meidän tarvitse myöskään löytää sitä konsensusta, että se, niin kuin, ei aina pidä päästä johonkin yhteisymmärrykseen, vaan me voidaan myös jatkaa eri mieltä olemista. Tämä on mun mielestä aika hienoa ja tämä on, tämä on kyllä sellainen yhteiskunta, mikä, mitä kannattaa puolustaa. Mä haluaisin sanoa loppukaneettina sen, että tämän tilanteen jatkuvinen ja näiden väkivaltaisuuksien jatkuminen on mahdollista ainoastaan sen takia, että Euroopan unionin ja Yhdysvallat tukevat tätä Israelin apartheid-politiikkaa, kolonialismia ja sotilasmiehitystä. Ja se tuki loppuu ainoastaan kansalaisyhteiskunnan toiminnan kautta, kuten tapahtui Etelä-Afrikan tapauksessa. Että jos ihmisiä kauhistuttaa tämä, niin minä kehotan tulemaan mukaan kansalaisyhteiskunnan toimintaan. Joo, kiitos Yksi ja kiitos Atte. Kiitos. Kiitos.